Näin aamutuimaan on kiva mennä pelaamaan. Jesse. Kello on 4 päivällä ja nyt vasta nousit. Mihin aikaan oikein menit nukkumaan? Joskus 8 aikaan. Täytyy trollata streamia. Niin justiin, minä menen nyt kaupungille. Tulen 2 tunnin päästä takaisin. Ok. Nyt kun Saara on poissa, voinkin tehdä jotain kivaa. Missä se Jesse oikein on? Pitäisi ranked-pelejä pelata. En tiedä. Tiedätkö sinä Sengström? Se on nää. Mitä sinä Jesse oikein katsot? YouTubesta videoita vain. Mitä se sinulle kuuluu? Mene vittuun siitä saatanan homo. Kaikki miettii missä sinä oikein olet. Olisi pitänyt arvata mitä sinä teet. Mitä minä luonnolleni mahdan? Get your shit to get hernovman. Nyt skypene pelaamaan. Ok. Olet oikeassa. Niin olenkin.